Hyvä kysymys. Hyvä kysymys. Olisiko Einstein kafeessa? On semmoista olemassa. Nyt sitten jotain paikallista tällaista. Berlin Donut. Ei ole. Ehkä se on vaan joku suomalaisten juttu. Se on varmaan suomalaista. Niin. Mennään etsimään tavallinen munkki. Niin. Okei, Nyt ollaan kiitos. etsitty ja etsitty munkkia. Löydetään ihan hirveästi kaikkia makkaroita. Ja kaikki, jos mainostetaan, että Original Berliner, niin ei ole. Tuo oli tämmönen tosi hieno iso konditoria, missä oli kaikenlaista, mutta ei ollut Berliinin munkkia. Niin nyt meidän viimeinen vaihtoehto. Meidän viimeinen toivo on se... Dunkin Donuts. Niin kyllä niillä nyt on pakko olla meille vaaleanpunainen munkki. Do you have Berliner? So they are. Okay. Okay. What does pflaume mean? Plum. And what about this one? Eggnog or cherry? Okay. Otetaanko nää? Joo. Okei, no ainoat Berlinerit, mitkä löytyy. Okay, I'll have a cherry. Ja minkä saatat? One is cherry and... Cherry plum and this was eggnog. Oh, then one cherry, one plum. Yeah, take away. In here. Here. Yes, we find it. Ai nyt, mä unohdin. No niin, tässä on meidän Berliinin munkit. Voi mennä. No niin, tässä on nyt meidän Berliinin munkit. Berliner Famkusch jotain. Berliner Famkuschale. Me luultiin, että Berliinin munki pitää olla vaaleanpunainen, mutta näköjään ei. Tässä on ainoat Berliinin munkit, mitkä löytynyt tästä. Tekämme puoli tuntia käveltiin ympäriinsä etsimässä. No niin, let's enjoy.